Mistä kaikki alkoi? Arktiset maahanmuuttajat yhdistys alkoi muistaakseni vuonna 2012, kun haastattelin Nafisa Jasminia Lappilainen lehteen. Keskustelu kävi parin vuoden aikana niin, että oltiin valmisteltu yhdistys, joka perustettiin 2014. Kaikkia pyydettiin avoimesti mukaan suunnittelemaan, mitä toiminta voisi olla, ja ensimmäisenä päätettiin palkita toisia auttaneita maahanmuuttajia Rovaniemellä. Sukellettiin myös makujen maailmaan, eli ensimmäiset ruokakurssit alkoi ja ruvettiin kirjoittamaan artikkeleita lähinnä Lappilainen lehteen ja saatiin logo valmiiksi. Sellainen oli ja ihmisiä pyydettiin mukaan toimimaan.